Heippa jääkiekkofanit! Älkää enää miettikö yllätyksiä, koska mä näytän teille tämän vuoden SM-liigan pudotuspelien parhaat matsit. Valmistautukaa sähköistävään alkuun 12. maaliskuuta. Uudessa formaatissa sijoille 5-12 sijoittuneet joukkueet pelaavat paras 5 sarjat, ja kuka tahansa voi voittaa. Katsotaanpa tarkemmin. KK, yksi ennakkosuosikeista, kohtaa Sportin, jota johtaa puolustuksen kovaluu Atro Leppänen. Saipa ja TPS kohtaavat ottelussa Päknes, jossa kurinalaisuus on avainasemassa. Sitten on Ässät vastaan HPK, ja Ässien salainen ase on maalivahti Niklas Rubin. Mutta todellinen jännitysnäytelmä. Kiekko Espoo vastaan Tappara. Tapparalla, kolminkertaisella mestarilla, on paljon todistettavaa Espoon altavastaajia vastaan. 4 parhaan joukkueen odottaessa siipiään jokaisella pelillä on merkitystä. Kaatuvatko jättiläiset vai nousevatko altavastaajat? Kiristäkää turvavyöt, kiekkojännärit. Tästä kaudesta tulee hurja.